Tilatkaa Eetu YKK. Ja tilatkaa Jonttulin. Pitäisikö meidän nyt aloittaa vaikka niin, me syödään vikana tää, mutta me syödään nyt ekana tällaisia. Niin 2 kerralla. Niin. Nää on yhtään pahoja. Tätä voisi ottaa toiseksi vikana. Laittakaa sipsin päälle sitä kastiketta. Se tulee ekstra tulista. Mutta tää siitä vähän tätä maistetaan tähän sipsiin. Joo. Eikä kauheasti tätä. Hei, miltä tää maistuu? En mä ottanut tätä kuin ihan. Laitatko siellä lusikalla siihen, niistä saa. Se sipsi on siellä. Otan vähän lusikalla. No ei ole edes paha. Sellainen makea. Haluatko sä ottaa sitä vielä vähän? Ei. Joo. Otetaanko nyt seuraavaksi? Oli se nyt aika polttama. On se vähän. Ota Niin. sinä itän. Otetaan. Joo. Niin Mä kannattaa vaan 1 kerralla. Katon. onko nää tulisi? No, Matti. mun siihen videon piti tulla se 10/11. Se on Fardevo, mutta ei sitä kyllä löytää kukaan, niin nyt tää on varmaan aika helppo. Alkumaku ei oo paha. Tää maistuu juustonnaksulta, koska tässä on... Eiku... No, tää loppumaku on vähän. Vaikka ottaa toinen. Tää on nyt aika paha. Sepponen. Joona. Mä saa sitä siihen. Pitää vähän outoja sekoituksia. Otan chiliä. Semmosen... Nyt tarvii vähän maitoa. Nyt tää on aika tulista. Kun mä teen sitä siihen... No sipsipussi on tuon naama edessä. Siinä on kaupunkielta. Tuonhan pitäis. Seuraava, laittakaa tätä taimaa laittaisi tohon sipsiin päälle. Voidaan tällainen helppo tehdä. Helppo sipsi. Otetaan tätä vähän. Otetaan ihan vähän, tätä on niin tulista. Pitäisikö olla? Tuon verran kannattaa maksimissaan laittaa. Ihan maksimissaan. Suora purkista vaan. En mä tiedä miksi mä laitan täällä lusikkaa, mä saan sitä enää pois. No vähän tulee tulisempaa Ei vaan. varmaan haittaa. Jos et halua ottaa kaikkea sen lautaselle. Nyt pitäisi olla tulista. Tää hajukin on jo hiljaa. Ei kannata haistaa, se voi mennä nenään. Mä otan kyllä lisää, on niin hyvää. Nenä on tulinen. Hei. Oh! Tää jälkimaku on vähän kulpuu. Ei saa niin paha olla. Nyt tulee hyvää kontenttia. Näin nyt tää kameran näyttämäni taas pois päältä. Mun pitää aina klikkailla tätä uudestaan. No niin. Tässä oli vähän tällaisia säädöksiä tässä äsken, niin... Mä sitä on tätä. Ja... Joo. Se on varmaan vähän kun sopii tuntumaan toi tulisuus tosta. Ei. No kyllä näet... Kurkusakkia... Sisä vähän maitoa. Ei toi niin tulista. Vielähän on täällä silipusipaa. Lisää maitoa. Maito. Se on varmaan puoli maitoa. Yksi maitopurkki on tyhjää. No tuntuu niinku kielestä toinen. Oliko vähän tulista? Otatteko seuraavana silit? Ehkä. Pitäis sen... Laittakaa se vielä halki, vaikka se sili, niin se on kahteen osaan, ettei se ole niin tulinen. Purekaa pieni pala. Pakko juoda. Tää on varmaan aika pelottavaa sili. Mä kuumottaa sairaasti. Ei Nyt lähtee. Ei lähde vielä.
mä kuolen tähän oikeesti. Ei se nyt, se on vaan mediumi on. Mä kuolen tähän mun tulisuuteen, mikä mulla on nyt suussa. Mä tiedän tätä vähän. Mikä oli tähän asti pahin näistä? Tää Paholaisen Hillo vai Saimaalainen kastike? Joo. Tää Ei toi Paholainen ollut mitään. Tähän verrattuna. Oli toi aikatulista nää chilin polat siellä, mutta... Joo. Sitten on sullekin jo tuli 150 tilaa ja kunniaksi myös. Niin, ei tuo 200 tilaa jää peksuun kun vedän näitä. Ei varmaan tuliskaan, ei sun tarvii kyllä tästä tehdä. Minä alkaa... Hei kato. Mä nyt nuolasen tästä. Ei se tee mitään. Ei nuolasa tai tähän. Siis ihan oikeesti. Tokko kerran ulkona tuulettamassa nyt puhutaan nyt. Tuu kuva. Tukua. Näkyyköhän noi koirat kameralle? Oota, mun pitää ottaa kengät. No on mulla kengät. Hommalta päätän jalkaan nää kengät. Äkkiä pitää laittaa. Hävedä lunta sun. Joo. Täällä on 100 vettä tässä kamerassa ei oo koteloa ollenkaan. Kipeässä videon jälkeen tämän videon. Mun pitää käsillä suojata tätä kameraa, ettei tää... Kohan alkoi sottumaan toi ohisin alkoi lunta! Kuva päässyt! Tää on vaikea kuvata, kun te menette molemmat noin. Mitä? Mä jäädin tänne. Nyt on varmaan vähän ollut hyvä. Paljon parempi. Heti on paljon parempi, mulla ei enää mahdollista palaa. Auttaisiko kylmä vesi sisällä, jos tarvii? Mä voin antaa. Vedän kameroin. Nyt otetaan kylmää vettä. Joo, mullekin losillinen kylmää vettä. Jes, se sammutaan. Se kyllä kuvaa silti, vaikka siinä on näyttösammu. Nyt tehdään. Nyt. No ulkoilun jälkeen vesi tuntuu vähän paremmalta. Itse mulla jo normisipsit on vähän paha, niin mä en ikinä tuu tekemään tällaista videoa. Mä vaan editoin tänne. Se chili onkin. Chili maistuu vähän paprikalta. Ei tulla pitkää paprikaa vai chili? Ainakin pitäisi olla. Ei ole pahaset chili. Vai sit tulee se pahaset. Tuliko paha? Tää tuntuu nenää. Ota tuu vettä. Nyt toiko vähän polttamaan huuli jotain? Onko täällä vettä? Tää olisi paha tää chili. Verrattuna... Ei se kauan paha, mutta kuitenkin se koko chilin kerralla. Kyllä se on sama järjestys, että se ekana polttaa nenää ja sitten... Ei totta vaan tulisi jo sipsejä chilin päälle. Mun kädet ihan tärisee täällä. Mä hullu. No, tää chili on oikeesti